Ja me olemme sitä mieltä. Setä mieltä podcast ja Antti paikalla ja Ville ja valitettavasti myös lankoski. Mä oon alkanut tykkää Lankoskesta. <laughs> ah, yeah. Tässä ja ilmeisesti, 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 myös kuuntelijatkin on ruvennut on, tykkää. jatka, niinku, hi, tosi, hiljaa, niinku, tosi hiljalleen petraa tätä suoritusta. Kiitos. Tuli siis hyvä iä, erikseen, erikseen, kehu viime jaksosta, että Eikä, Jussin vihdoinkin, roast, vihdoinkin. Mitä? Jussin Roast oli hyvä. Uh, tai palauttees luki mainio, mutta mä ajattelin, että downscalataan sitä vähän, että hyvä. Joo. hyvä. Uh, mä sain tämän palautteen, niin mä olin silleen, että mikä rous? Mä olin unohtanut ihan täysin, mutta siis se oli hyvä mm. kuulemma. Öö, ja, ja sitten tuli toinenkin, tota, ja siis tämähän on nyt on juhannusspesiaali, eli, eli jos teillä on Onko juhannus, näin? on, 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 Jos on juhannusaiheisiin juttuihin, niin teillä on nyt aikaa valmistautua, kun huomasin, teille kässäreä mukana. Mutta tää... On mulla täällä oh, kännykässä, Mutta tuli siis toinenkin palaute vielä, käsitellään tämä pois, niin tuli, että Tomilta, ei, ei siis se Tomi vaan, tosiaan Tomia, niin, niin tuli, että, että siis mitä vittua, onko mulla jäänyt lääkkeet ottamatta vai teillä? Runo podcast, haistakaa pippeli, tulee ikävä jo, Ville diettijuttuja. <laughs> niin jos sulla on jotain diettijuttuja, on, niin On, niitäkin, on, haluatta niitäkin haluatta kuulla. Otetaan. Eh, eh, no ei, eh, otin semmoisen ap, apin käyttöön. Minkä apin? Semmoinen kuin Noom. Haustallahan hehkutti sitä. No kun mä oon käyttänyt sitä joskus aikaisemmin, ja kun mä ollaan puhuttu sun kanssa, self-help-kirjoista, että aika ei ollut oikee, Niin ei. Mä luulen, että aika ei ollut silloin oikee tolle. Vittu, ra- mitä vittua sä rapistelet siinä? Joo. Niin, niin, tota, Oskarkki. En mä halua nyt. Mä, ei nyt tee, tee mieleen. Sä niin. tarkkiin. Mä tykkään. Niin, otin sitten uudelleen sen noomin. Nyt mulla on nyt se niinku, trajali käytössä. Se on ihan, ihan jees. Se, niinku, en mä, mä tiedä. Perusjuttu. Perusjuttu. Enkä mä, mä, en oikeasti ole siis silleen dietillä, että mä syön, syön mitä Mut syön. Mutta sehän on... ei olekaan siis semmoinen, että se on enemmän tapojen muutosta, niin mitä olen ymmärtänyt. Niin on. On. se, on ihan, se, on ihan, se on ihan magea. Mulla, mulla on palaute ja. tai, tai kommentti oikeastaan. Tota, mä ää... nyt eka sanon tähän, että täältä talosta meni sähköt äsken ja täällä on 34 astet lämmintä ja tuulettimet ei toimi, niin, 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 jos mun naamalla näkyy jonkin sortin hikipisaroita, mitä mä epäilen, että ei tule näkyy, mä niin viileä jätkä, niin tota, se johtuu vaan tästä. No niin, mutta me, me siihen palautin. Niin se palaute siis, tai, tai, kommentti, niin... Täällä meni sähköt, kun Ville toi mukanaan mikro lämmitettävää ruokaa. Just näin. Niin, niin se palaute ja se kommentti, niin, niin Iida Akkila, eli supersetä, mm. niin kun puhuttiin sitten vedestä viime jaksossa, mm. niin Iida heitti, että eikö myös niin siemennäkkäri, semmoista on kaupassa. Mm -hmm. Niin eikö se ole niinku ihan tavallinen näkkäri kanssa, niin että tämä niinku, tää siemen etuliite liittyy yllättävän moneen. Mm -hmm. Mä katsoin paljon nuorena niitä Vietnamin sota-aiheisia, jolloin niissä ihmiset tulee niitä flashbackeja, niinku kauheita muistoja semmosia. Niin mm -hmm. tuliko nyt? Tuli te? nyt siitä viime no. jakson, sie, siis se 45 <laughs> minuuttia siitä siemenvedestä oli kyllä. Ja siis mulla ei, mulla ei ollut yhtään terapiakäyntiä nyt tässä sun tuurausjakson aikana, niin... Mä oon nyt buukkaillut tuohon kesälomallekin useamman, joo. useamman niin sadan purettuun nää. Mutta siis nyt jos mennään tähän siemennäkkäriin, niin näkkärissähän ei ole siementä. Siemennäkkärissä on siementä. Se kuitenkin, se on kuitenkin tavallinen, silleen tavallinen näkkäri? Se on, no on, se on siemennäkkäri on myös näkkäri, Siin, siinä niin, ollaan nii, oikeassa. Nii. Mutta siinä niin, on siemeniä. Siemenvesi on vettä. Kyllä, joo, mutta niin. se on erityinen vesi ja erityinen näkkäri. Niin, mutta no, joo, mutta ei mennä tähän, mutta tämä nyt oli vain tämmöinen lyhyt kommentti. vesi on vettä. Niin, ja, ja, siemen näkkäri on näkkäri. Joo. <coughs> Mä oon Iida Akkilan kanssa tutustunut tässä viime aikoina. Mä luulin, että se on ihan hyvä tyyppi, mutta... <köhön> <köhön> Miksi Iida? Miksi? Iida on hyvä tyyppi. Niin on. Se on, se on hyvä tyyppi. Ja se on, se on Meillä alkaa uusi podcastin... klubikirkoa. Niin alkaa, mä odotellut, että koska sä pyydät headlineriksi. Katotaan, katsotaan, joo. Mä, voi Ai sä hait sinne, joo. open maikille. Joo. Joo, jo. Se on mulle jo noussut kusi hattua. Sulla on kyllä hyvä tommonen, joo, sulla on hyvä tommonen, että ei ole, ei, jos, ei, ole niin paakuttele se ego niitä niin kuin monella mm. muulla. Mm. Sitähän itsekin yrittää tasoittaa koko ajan. Kato just kun tuli nopea naurattajaan, pitää ilmoittautua. Että, mm. että, että niinku, se on tämmöinen ego että Hakeeko taas sinne? Kun mä mietin, kans, että hakisinko itse, mutta kun me ollaan siellä tuomaristossa, niin. niin no, sulla on etus. Ää, niin. Mä itse asiassa mietin tätä, kun me puhuttiin, me oltiin Kuopiassa komediafestivaaleilla, minne Ville ei päässyt, ää, niin, niin oltiin siellä ja, ju, ja sä kerran puhuit tästä ja, ja mä arvostan tota puolta siinä, mutta sit sulla on myös sulla on joku kiintymys siihen, että sulla on pakko voittaa nyt jotain. Mulla. On, <laughs> niin, niin, niin. No, osallistuin siihen eka. Sä olit siinä ekas kisassa kanssa aikaa. Olit sä siinä ekas nopea nauri. Öö, olit sä aloittanut jo. Öö. Mun mielestä me oltiin samassa alkuerässä silloin. Mikä vuosi? Ani 28. Anitta 20. oli tuomarina. Ja ei, ei, ei. Mulla oli Helena ja Rooma. Oli, ah, olin, mä olin, mä olin, siinä, missä Anitta oli tuomarina. Ja Heikki, Heikki Vilja. Sitten se oli eri. Mutta me oltiin, kaikki joo. siis eri illoissa. Joo. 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 Mut siis, joo, Siis hyvä, hyvä kisa, kyllä mäkin haluan voittaa, mutta se vaan niin kuin, olit hyvässä nousussa siinä vaiheessa, niin se paistoi vaan läpi, että sun on niin kuin, nyt pakko voittaa joku. Ehdottomasti niin. on, joo, ja sitten kun kongi ei väliin vielä tammikuussa koronan takia, niin kyllä, kyl, kyl, kyl on käynyt tota, mut se, kyrsimään. mutta se syy, miksi mä en hakenut, niin, niin tota, mä oon nyt tehnyt tämmöisen pienen linjauksen elämässä, niin tämä ei liity ylpeyteen mitenkään, mutta mä, mä oon päättänyt, että mä teen tästä eteenpäin no sovitut keikat, joo, ja sitten mä teen syksyllä vaan maksuspotteja jos semmoisia tulee johtuen siitä että mä aion priorisoida että mä saan noin ton kouluhomman läpi ja okay. ja sit munkis munkisteet niin siis munk, But, jo, jo. siis munkissa joo jo. Jo, uutta mutta se siis sille että mä, mä en nyt niinku, mä en, siis todennäköisesti on syksyllä tosi vähän sä et niinku lava. grindaa sä et halua grindaa en mä et nyt pysty. syksyllä grindaa koska mä haluan grindaa ton okay. niinku ton, okay. no, kanssa mulla on nyt se, että... Mulla on komiikan tutkinto. Niin, on, niin, on, joo, mä joo, niin kuin... ja mä arvostan sitä, mutta sit tämä nyt sit Tiedoksi, tästä ei tiedoksi podcastin kuuntelijoille, että jos, jos siellä ajatellaan, että no nyt sille on noussut kusipäähän, että se tekee mm. vaan maksuspotteja, niin tähän on käytännöllinen syy ja se on se, että tota, opiskelee. Mm. Mutta se ei pois sulle sitä, että sulla on noussut kusihat. Tota, no ei, ei, it, ei, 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 komiikasta. <laughs> Itse kanssa niin, tota, Vähemmän. Puhun siitä myöhemmin, minkä takia. Sä et voi Va nyt puhua siitä. No en oikeastaan voi puhua tässä nyt, okay. nyt, nyt, nyt vielä, niin puhun siitä myöhemmin. Tota, Kirjoitatko aion... se Ville-romaani loppuun? <laughs> <laughs> mut aion, aion siis tehdä, mutta mä, mä en jaksa nyt laittaa niitä. Mä en halun täyttää sitä kalenteria vielä. Tämä on käytännössä se, että mä haluan vähän sitten. Sitten mä tiedän, että sit siinä vaiheessa, kun mä haluan mennä vaikka Ouluun, mä just Ouluun vaikka mietin, että mä en jaksa nyt laittaa sitä sinne. Että sitten jos mä haluaisin mennä syksyllä uluun, niin sitten mä soitan, että hei, mä tuun. Niin Tämä tää, on myös se, siis kun mä mietin, mietin myös siltä kantilta, että no mitä sitten mitä sit tapahtuu, että jos tulee syksyllä, sä, kirjoitusvimma ja mm. tulee uutta matskua, että pitää päästä testaa, niin on kuitenkin paikkoja, niin minne pääsee lyhyen. Ei tarvi. mä, mä, mä mua niin ahdistaa se kalenteri. Tai sä pääset, tai me päästään yleensä mm, aina, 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 me ainakin me niin nii, treenaa niin, niin. johonkin, niin, mutta et onhan niin, tyyppejä, jotka ei pääse. On, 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 Joo, kai, ja se on, Tilanne on ollaan aika mekin hyvä. oltu siinä pitäessä. Niin, siis niin, kuin tiedät sä, ensimmäiset 0-2 vuotta, 1-2 no, vuotta, mm -hmm. niin, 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 totta kai silloin pitää tukottaa se kalenteri, kun tulee hakuja. Joo, ja siis on hyvin mahdollista, että jos mä vielä muutaman kerran vaan suunnin klubeista, niin mä käyn pääsen mihinkään, mutta niin kuin, en pääse et... varmaan hakemallakaan. Niin. Mm -hmm. <laughs> Joo. Mut siis, tota... mm -hmm. niin, mutta tässä vaiheessa, kun on tehnyt tämän verran aikaa, niin että jos, jos, tulee tarve, mm -hmm. pakottava tarve päästä testaamaan, niin kyllä tämä jonnekin pääsee. Kyllä, kyllä. Joo, mutta hieno, hieno, hieno. Ja sitten, Jussi pitää kehua Kuopiasta, että veti tosi hyvä keika. Paras, paras, keikka, mitä mä oon Jussilta nähnyt. Oikein. Oikein. Ei, ei mut sieltä, Jussi on, Jussi on keunut mun keikkoja ja sanonut, että oli paras keikka sulta ikinä. Ja. Niin sit se, sitten se tuntuu sellaiselta niin kuin piikiltä, mitä se onkin varmasti. Mutta tätä. Mut, su, Mikä mut, on paras keikka, minkä sä oot nähnyt multa? Mun mielestä teillä, siellä aatoksessa, kun oltiin keväällä Porvoossa, niin teillä oli siellä molemmilla ihan sikahyvät keikat. Mu siis mu ota ja, Se Sakke oli järkännyt semmoisen Aatos-kafeen. Oh. Mä olin MC-nä siinä Joo. illassa. Siinä oli, oli kyllä hyvä. Ne oli tosi hyvät, Joo. siis molemmilta. Joo. Jo. Mutta se oli, mut se on, se, täytyy se sanoa sakelle. Se tilaa. Se, se mutta ei, ei siellä kaikki, ei siellä niinku kaikki tolleen, tolleen vetänyt kuitenkaan. Voitko et. nimetä muutaman, ketkä... No ei. ei, ei mennä tähän. Me ollaan... <laughs> We've been that path before. <laughs> <laughs> Näytti siltä, että sä sanoit, että oli pakko... <laughs> <laughs> ei, ei se, se on niin, se ole niin vaarallista. Että eiköhän kaikki aina onnistu. Että onhan mä nähnyt teidänkin telaavat. Kyllä, kyllä. Siinä illassa, enkä mä nyt tarkoita, että ne muut delas niin, mutta että... mutta mut, joo, ja, ja mä luulen, että Mä oon siis kerran olemaan... itekin delannu. <laughs> mä, mä siis... harmitti se, vähän harmitti se aatos, koska mä oli, mulla oli väärä od- odotus siitä klubista. Mä olin tullut sen niin kuin treeniklubille. Mm. Tiedätkö, mulla oli, mä, mä no, kerroin, että mulla oli, oli kasa tosi kyllä, paskoja, kyllä, huonoja. Kyllä, kyllä, huonoja. Ne, jo, ne oli Uus, tosi, ne oli, ne oli kyllä. Oikeasti ne ihan oli hyvä. Tosi että, huono, näin. joo. mä katson, kun se tila on semmoinen, että wow, tämä on niin kuin magea teatteri vau, wow, tänne tulee ihan vitusti jengistä, vaan silleen, että okei, no nyt ei voi mitään muuta kuin laittaa pakutella, nämä paskat tyriä ja pakko paukutella. Niin se oli ammat. tosi hyvä ratkaisu. Se oli no, mun ethän mennä. se voi mennä tekemään tonne. Niin, no niin. siis mähän tein ja siis minkä takia mä en ole tyytyväinen sit keikasta, niin oli just semmoinen yksi yks semmoinen keskeeräinen aihe siellä, mitä mä en ole ikinä saanut toimimaan. Niin sitten se vähän sille kyllä niinku jakso kuunnella se ja näin, mutta se ei aiheuttanut sellaisia reaktioita, niin se oli Mikä pientä, juttu se on, Onko se, se Aa, ah, se, mutta eikö se, ai, ja, ai, ai, no mulla jäi Ja, ja se, siis siinä on kohti, mitkä olo. toimii, joo. siinä on niinku sellaista niinku alkuingen, mitä? <laughs> niinku, että että et, et se ei missään nimessä ollut valmis. Mutta mut, mut Jussilla oli tosi hyvä setti kyllä siellä Kuopiosta, joo. tykkäsin, tykkäsin. Ja oli kyllä hauskaa. Ja... Hmm. Mitä semmoisia niinku highlightteja Kuopiosta? Mitä siellä oli? Niinku Kokaiini. Semmo... Niin, kyllä mä ymmärrän sen. mitä, mitä koho uh, mä tykkäsin siitä, että mä näin Jason Pyrnän, en ole nähnyt ikinä. Se lausutaan tolleen, se on tota, irlannista pyrne. Ää, se oli superhauska. Ja... Oliko se se, joka veti kääriä Joo, sit se oli... Mä menin lankaan siinä. Mä menin lankaan siinä. Mä katsoin, että et vitsi, mitä niinku, kun se, soitti yleisöä. Alusta asti vaan juttelee, juttelee. Se näytti siltä, että se vaan juttelee yleisölle impro. Ja sitten tuli se kääriä juttu. Mä kävin kyllä vessassa siinä vaiheessa. Mä en nähnyt, miten, miten ne tyypit päätyi sinne lavalle ja näin, mutta mä ihan... kirjoitin ylös, että nyt katot näitä tämän videoita. Seuraavan päivän mä selasin sen instaa. se oli tehnyt sen käärin aikaisemminkin yleisen kanssa. sen sama, Vittu mikä blues. <hä> <h> <h> ei, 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 vaan silleen, että... Se oli tosi taidokkaasti tehty, että mulla oli semmoinen fiilis, että tämä tapahtuu tässä. Tämä on, mikä on se stand-up juttu? Niin se, veti, se, oli tosi hyvä. Ja sitten tämä äh, islantilainen Ari, el whatever, uh, niin, niin mä oon nähnyt sen spessun, ja mä kerron kohta tästä tarinan vielä, tai se tulee uudestaan tämä spessu. Uh, mä en tykännyt siitä spessusta. Mä olin silleen, että eh, et, ei tullut mikään semmoinen niin kuin fiilis. Hmm, missä se spessu? on? jossain se Netflixissä. Ja, ja sitten silleen, että et, en mä sitä muista, että katois mä edes loppuun, mutta mä olin vain et, jostain syystä, mä dumasin sen tuolla siinä lavalla, mä olin silleen, että ai vitsi, tää on hyvä. Mulla tuli ekaa kertaa vuosiin, semmoinen fiilis, että mä voisin tehdä enkkukeikkoja taas. Mm -hmm. Niinku ekaa kertaa vuosiin. Ja sit mä ajattelin, että mä näen sen jatkoilla. Mä käyn ja mä haluan jutella, että se on ainoa tyyppi tässäkin, että mä niinku... Mika Ertovaran sen takia, että, että, että se on hyvä tyyppi, mä olisin halunnut senkin nähdä, sitä mä en ehtinyt näkeä, mutta et mä haluan nähdä se Ari, mä haluan nähä sen mä haluan jutella sille. Sitten jatkot oli sellaiset, että meikäläinen ei niin kestänyt niitä, mä lähdin himaan nukkuu. tai hotelliin aamujunaa, sitten junassa ja teen jo siinä kaikkea näin. Ja mietin näitä, että millainen olo niillä on, koska mä lähdin niin ajoisimaa ja muakin niin kuin hikoilutti junassa ja snadisti ahdistiin ja kirjoitin palautteet <tosimit> siitä illasta niin kuin tuota, klubin pyörittäjälle ja laitoin yhden anteeksi pyynnön yhden, yhden, klubin tuottajalle, että mä oon tehnyt huonoja <tosimit> valintoja ja, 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 sitten aletaan tulee tikkurilaa ja että repuselkää 10 minuuttia aikaisemmin, mä saan, pääsen siihen ovelle ja, Oottelen siinä ja siihen tulee toinen tyyppi ja sitten tulee yksi tyyppi, joka kysyy englanniksi sille toiselle tyypiltä, että et pitänyt olla jo perillä. Sitten mä katon. Mm, näyttää niinku samalta, mutta ei ole myöskään pukeutunut pukuun niin kuin se oli laittautunut. Tällä jos mä oon silleen, googletin nopeasti, on se toi. Sitten mä oon ala sille. Maailman mukavin tyyppi, me jutellaan 15 minuuttia. Uh, suosittelen sille yhtä kirjaa, se kirjoittaa sen ylös ja puhuttiin siitä kirjasta paljon, mutta minkä mä haluan kertoa on se alku. Mä olin silleen, että, et sun eilinen show, aivan sairaan siisti. Mä näin sun netflix solo Mä en tykännyt siitä. Ja vaikka mä tiedän, että stand-up on aina livenä parempaa, niin se eilinen show yllätti mut. Ja se oli taas semmoinen, niin että okei, okay, tää ei nyt tullut silleen ulos, mitä mä sä ajattelin, mutta se on totta ja oli superhauskaa hauskaa, juteltiin siinä, hän itse, ja äijä vittuli, siitä, kun, ää, vittuli mulle, kun mä postasin sen selfien, niin siis se itse oli sille, hei otetaan kuva. Mm. Ja se otti meistä omalla puhelimella kuva, ja sitten mä sanoin, että, et laita se mulle, ja sitten laittoi sen. Ja näin niin kuin siis supermukava tyyppi, ja tuli sellainen fiilis, että jos mä menen joskus Islantiin, mä laitan sille viestiä, ja näin, niin kuin, et, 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 tosi mukava tyyppi. En tiedä, kuinka ahdistava tämä kokemus on hänelle ollut, mutta siis mulla oli ainakin hyvä fiilis. Joo, miksi se sanoo kertokaa, että tiivistä, tiivistä? Minä en mä viittinyt, kun se on. Miksi miks et sä tykännyt, kun mä jaoin tämän tota, selfieä? Ei kun mä... Tai erikseen laitat mulle viesti. Ei laitoin, siis mä, mä olin vaan silleen, että et, ei, ei, vittu Antti, miksi? Mutta ei ei sitä tarinaa nyt kerro sen, miksi? Kertoo, mutta Joo. siis se tarina, sä jätit kertomatta sen, että se Kaveri ei kuitenkaan jakannut sitä omassa tarinassa. Jos sä menet katsomaan se Insta, niin ei se on mitään muutakaan. Et postailee tosi harvoin. Mutta siis tuosta kääriä niinku, tavallaan kuvitteellisesta tai rakennetusta improsta, niin on mm. haustallakin se yksi closer, mikä on musta ihan vitu hauska, missä se ottaa niinku, pankkiryöstöä Kyllä. yleisöstä jengiä. Se on siis kirjoitettu ja... juttu, mutta se on niinku, vaikuttaa improlta. Se on ihan vitun hauska. Mm. Mutta se oli hyvä. Ketä sulla jäi mieleen? Ketkä veti tosi jäi... hyvin? jaken lisäksi. Jakke. Ja, niin, ja, jakke. Ja, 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 joo, se oli. Haluatko sä kertoa siitä? <laughs> Haluatko <sä> kertoa? Mä <laughs> no, kuulin, kuulin että te olitte tuota kattoon. Niin... Hiljaa, ei. Se ei oli ei siis se hyvin reaktioita. reaktiot. Siis sehän, se, joo, mä, se, mähän en ole kaukana tuolle rytmiltä ja tyyliltään siitä loppujen lopuksi, kun mä rupesin kattoon sitä. Mä siellä. eilen autossa improsin sitä ja yritin selittää. En sanoisi, minkä sanoisi, että takia... Niinku, tavallaan sillä tasolla, mutta että se mm. tapa, millä hän proisoi materiaaliaan ison yleisön edessä on mun mielestä hyvin samaistuttu. Ja, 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 se ei vaadi mitään ihmeellistä materiaalia, jotta se vaatii niitä reaktioita. Se ei se ole mun mielestä kaukana esimerkiksi. Oliko siellä me, Oli. oli. Niin kuin tavallaan me mebellaa on vähän samantyylinen attack, mm. atakki, minkä mä oon taas jotenkin vahingossa vähän ominut, ite, tai niin kuin ottanut vaikutteita. Niin... Siis al Alilla on myös niinku sellaista, mm. että, tavallaan äänen painolla ja sillä niinku mm. rytmillä saadaan. Ja, ja se, pitäisi olla kaikilla, niin kuin se pitäisi olla kaikilla. Mä oltiin siinä ja janossa tullin. muuten silloin, kun se testasi sitä niin oli, se oli eka kerta, kun mä annan Jaken livenä. Keppari juttu. Toimiks se siellä? Sehän kuoli siellä siis koko tyyppi. Kuol siis. Se joo, oli Janne okay. jännä keikka. Siellä. Se, oli, se, oli jännä, se oli tosi jännä. Se, oli, se, se oli, oli pitkä keikka myös, mutta se kyllä grindasi kovaa siinä. Joo. Ei kun se oli, sillä oli, kym, se, ol... se oli, kymmenen minuutin spotti, Aa, mutta se oli kuusi minsaa siellä lavalla. <laughs> Aha, anteeksi. Eihän jakke tai kukaan tuottaja ei, kuuntele. Ei, varmaan kuuntele. Ole. Ja sitten jos joku toinen kuuntelee, niin tuskin Mut siis, Mutta mä oon ollut kun mä oon tänäänkin katsonut koko päivän mitkä on kestänyt mun mielestä 20 minuuttia. Mm. Kello pitää sanoa, että täällä kuusi Mutta niin siis, Mut kehu, mä oon kehu, silleen, kehu niinku, koska me eletään niin vähän aikaa, niin jos joku niinku venyttää... Sitä niin niin, elinaikaa, sehän, niin, tai mm. sitä kokemusta et, niin, ajasta, siis, niin, siis, niin, niin, että se on pidempi. Niin no, mitä no, sulla jäi muuta mieleen? Kuin no, siis, mun, mun, mielestä se oli kyllä tosi, tosi vauhdikas reissu. Et, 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 Tuliko ryypättyä? Tuli ja vähän siihen päällekin vielä, että tota, tuli kokeiltua asioita, mitä et ole kokeillut aikaisemmin elämässä. Ja, Eli mitä? Ja, mitä ja elämä tota, no, <suh> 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 ai, ai, ai. <suh> Matti Paalanen, Matti Paalanen. <suh> Seuraava video matskut ovat tässä. Vitu Matti! Ah. Matti, Matti saa tästä, tästä kyllä hyvä video. Matti saa tästä hyvä klippi. Mm. Matti, oli, Matti oli mun tota, mulla oli yksi, mä, Matille Matti, vielä, mä sanon Matti, vielä sen verran, että mulla oli yksi semmoinen aj ajatus tota, sukupuolen korjausleikkauksesta, mutta mä mä, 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 paina, paina, jotain. <laughs> <Stop>. <laughs> Ei kun mä, mulla tuli vaan ajatus mieleen Ei, siitä, mä en voi ja... sanoa sitä. Hyvä. Hmm. <laughs> Sä oot kasvanut. Niin. Sä oot mut siis, parempi kuin minä. Mä niin. kirjoitin. se oli ensimmäinen ajatus, mitä mä kirjoitin, että haluaisin käsitellä teidän kanssa, mutta mä en, anna, mä en halua antaa Matille sitä sytykettä. Joo. Tota, mähän tulin siis firmakeikalta jo perjantaina toiset puolella Suomeen, joka meni ihan hyvin, mutta sille, hyvin pienillä yöunilla Kuopioon. Mä näin Eero Korson pieksämään ja sut sitten oltiin siellä Siis niin kuin, että musta tuntuu, että se oli tosi kiireinen. sillä ihan hyvälläkin mm. tavalla. Että koko ajan oli Joo. kiire jonnekin, koska sitten me päästiin Kuopioon, niin sit oli tämä, että kolmelta alkaa joku show, mitä pitää mennä kattoon. Sitten siellä oli Heidi Mäkelä ja Tommi Vänni ja tämmöisiä tyyppejä, joita niinku näkee muutenkin paljon, että sitten mä olin vaan, että miksi tätä nyt piti tulla. Ne veti Tossi tosi ne. hyvin. Pihalla, me oltiin siinä pihalla, me nähtiin siis nurmikon kanssa käytiin lounalla ja, sitten mentiin seisoskelemaan siihen. Ja... Siis tosi hieno, se oli siinä sama sulkoilma Venuessa, missä sitten se illankeikka keikka oli, missä oli ne isot starat. Mutta että siis tavallaan mä olin vähän yllättynyt, että siellä on niin, niin hätäinen että on kiire koko ajan johonkin seuraavaan paikkaan. Sitten kun pääsin sinne Glorian kellariin, missä oli se liukuhihna, niin sitten siellä se tasottuma Mä katsoin ne kolme ekaa, kaikki ne kolme ekaa tuntia siellä Glorias ennen sitä. Mä olin esiin vasta siinä vikaspotissa, niin... Tuliko sinne niitä... Äh, tuli, tuli niinku niitä walk, Volk, Walkin, Joo, tuli. No, minkälaisia... No siis Jukkakin tuli ja siis Jukkakin niin siis teki se vitossa Lindströmi. Aa, siis niin, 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 että, sinne tuli, ne, ihan, ei, ei, tullut mitään uusia tekijöitä aa, ei tullut yleisöstä niin, aa, niin, tai jo, ei jo, mitään vaan, sellaista, siis sellaista. Niin kuin Koomikoita. Koomiko, koomikoita tuli, Siin, siinä oli joo. sen verran stressiä ja kaaosta ilmassa, niin kaikki liikkuvat niin kuin mahdolliset tekijät niin minimoitiin joo. siinä. Että, set, set, ja sitten siihen vikaan slottiin, missä mä esiinnyin siihen, ja ei enää sitten ottanutkaan hirveästi Simola taisi tehdä, siinä sitten itse. Joo, ja Arttu sai tehdä toisen, mutta sitten Hannu ja Harri ei mun mielestä saanut tehdä toisia. No, mutta... <laughs> Otetaanko karkkia? Älä <laughs> haluta puhua Hannusta! Ei, en, en. Ah, no. Mutta siis uh, tota, ei, mutta niillä jäi vaan sellainen olo, että niitä oli, ne oli kysynyt, mutta ne ei päässyt tekemään sitä toista spottia. Joo. Mutta siis niinku se liukuhihna oli silleen konseptina mun mielestä vähän keskeneräinen, että... Et Joo, pitää mistä pitää, niin kuin... mulle itselle ehkä siis sorry niin oli vaan se ärsytti se toinen, spot, toinen osio, mm. niin oli tosi, siellä oli 15 10, ihmistä, 10 15 niin. ihmistä. Niin markkinointiin pitää tehdä mm. enemmän jollain tapaa plus siellä ollut johon Joo. Siellä oli myös valot oli päällä, valot päällä siis sen koko, takia, koko, koko niin, niin, niin se oli vähän silleen, mutta siis ei se Mulla se ei ainakaan haitanut yhtään se oli tekemisessä. Se, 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 ja todella ja, hyvä keikka just mu, mut, Kiitos. Mutta uh, just että et, et siinä oli vielä semmoisia niinku, tavalla, että näitä asioita pitää korjata. Mm. Mä mähän, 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 sain, paukuttaa sitten, niinku tää, se potti oli täynnä, se slotti, siis se vi, kahdeksalta mm. alkava show. Se oli täynnä, niin sitten sit oli kiva vetää. Joo. Ja, tota, pääsääntöisesti oli kiva nähdä tyyppejä vetävän tosi hyviä keikkoja. Niin, mm. Vaikka Anne Maaret oli musta. Se, sehän, paukut, Mä en ole nähnyt Henkko, on ole nähnyt noin kovaa vetoa siltä, että se oli niinku tosi se oli, hyvä. Se oli, se oli tosi hyvä ja sitten tota, mietin just siinä sitä, että se olisi siitä ehkä tuntui vähän pettyneeltä, mutta siis se oli mun joo, mielestä joo. todella hyvä keikka. Mäkin yllättynyt, joo. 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 Mutta et, et, toki meillä on niinku erilaiset odotukset aina sit omasta tekemisestä ja näin poispäin. Mutta ei tällaista. sillä ollut mun mielestä ainuttakaan punchia, mikä ei olisi saanut reaktio, mm, siis mm, hänen keikallaan aikaan. Kyllä. Mikä on silleen, eikö se nyt ole se onnistumisen niinku oh, tavallaan, oh. millä muulla tässä voi niinku enää... Ja sitten mikä siinä oli mun mielestä selvää, oli se, että jengiä niin jännitti enemmän kuin normikeikat. Et, et, et musta tuntuu, että muutamat veti niin sen takia huonommin kuin ehkä niin kuin mitä klubeilla on. Mm. Voi ja, olla, ja, joo. ja sen takia se on mun mielestä hyvä konsepti, että, että, että sä pääset ottaa ne löysät pois semmoisesta festarikeikasta. Äh, Femmant spotti tuolla ei ole oikeasti mitään paineita. Yksi tuottaja istuu koko ajan se niin kuin tuota katsomassa, mutta se, se, siitä voi ottaa paineita, jos haluaa. Mm. Mutta sitten kun se pääsee tekemään tekee sen 10 minuuttisen spoti oikealle festarispotille, niin se ei ehkä jännitä ihan niin paljon. Mutta se liuku hiina itsessään mun sehän oli kun sanoin tuossa pihalla ennen niin kuin aloitettiin, että sehän oli niin kuin tavallaan open ilta, missä mikä vaan kesti neljä tuntia. Niin. Et, et siinä, siinä voisi olla joku samanlainen niin kuin Kongi, mun samanlainen niin kuin Kongissa on se, että ei ole MC-tä välissä, vaan, vaan tulee niin kuin, vähän niin kuin nimihatusta ja sitten sun vuoro ja sitten niin vaihtuu oikeasti nopeammin myös sen sijaan, että ja, siellä, ja siellä siinä on Jape tai Jussi. Siinä on, mutta välissä. nyt mä taisin tuon idean vasta koska sitten siinä voitaisiin niinku se, kuka ikinä onkaan, se toi, niinku sanoa, että nyt se aika loppuu, niin se aika oikeasti loppuisi. Niinpä. Että et sitten se olisi siinä, et ei, ei mene yli. Niin Eikä sen... oli mun mielestä muuten niinku hyvä meininki, kun niillä oli kaksi Mikkiä Japella ja Jussilla, jotka oli Jussi Simula ja Ape että ne oli MCn vuorotelle, mutta sitten toinen teki tällaista kauppakeskushenkistä kuuluttamista, että show alkaa kolmen minuutin päästä, pyydän, että menette si Siinä oli niinku hyvä, Joo. se pysyi kasassa se neljä tuntia aika hyvin Joo. sen avulla, mutta... Ja sitten oli hauska nähdä myös, Lindström ja Jukka yrittää tehdä vitosen. niin <laughs> kuin se oli silleen, että, kun tuli lavalle, mä olin silleen, että mä en tiedä paljon aikoo tehdä, mutta sitten mä tajusin siinä, että, se on femma. Ja mä tajusin, että, se, että, se, oli, että se oli ehkä yhden jonkun ja jotain vähän juttelua ja jotain ja näin. Ja sitten se oli silleen, alkoi miettiä, että paljon mulla on tässä aikaa, mun tässä on yksi juttu. Ei, ei mulla ole enää aikaa, että oli tässä kiva, kiva moi. Muista se, kuka esiintyi sen jälkeen? Oliko se se toinen Markus? Koska siis mä ajattelin, että vittu kun joutuisi menemään tohon niin kuin väliin, Jukan jälkeen vetää sen oman. Niin Kiiskilä. Niin, ja se, sehän joo. meni tosi hyvin. Sii, se oli mut, aika kylmä, kylmä veto siltä. Mutta se sanoi myös, että tämä taisi olla hänen viimeinen keikkaansa. Että et, et se on tuska ollut stand -upin ja niin, kanssa. Se, ja... Niin, joo. Se joo. on siis mulle käytännössä suku. Okei. Okay. Niinku, äiti on kiiskilän, kiiskilän kyhyltä, no, no, ei se nyt pitkäkään ole. Joo. Varmaan itse asiassa lyhyempi kuin minä. Mutta tota, tosi hyvä tyyppi ja se ei ole tehnyt keikkoja pitkään aikaa sitä oli tosi kiva nähdä, mutta sitten se oli snadisti surullista, kun se oli sellainen, että tämä on mun viimeinen keikka. Mutta et, et, tavallaan hieno paikka lopettaa myös se juttu. Miksi se, mik se on tuskaillut? Uh, ei ole kiinnostanut. Mm. Ei, ei ole kiinnostanut kirjoittaa, mm. niin sit ei ehkä kannata. Se on myös tuolla, eikö ja asu Kuopiasta jossain? Se, niin kun se on tuolla tuol varmaan. Oh, helvetin vaikeata kyllä. Niin, että mm. se on jolle, jotka, jotka on kiinnostuneita, niin onhan se vitu raskasta niin ravata koko ajan koko ajan täällä. Tai... Mutta Nurmikannalle kiitokset, oli hauska nähdä, käytiin syömässä, jauhettiin, jauhettiin paskaa ja, ja, ainoa mikä vähän harmittaa, niin, niin, niin hän lupas mulle tota, lanttukukon, jota mä en saanut. Aha. En mä kyllä muistutellutkaan, mutta no, siis... vittu. <laughs> niin, niin, se vähän harmittaa. Mutta semmoinen yleisfiilis siitä festari, niin oli kiva, että sai kutsun Ei. sinne pro tip, laita äänettömälle ja. Onks Ei mulla ole tehty vasta kuin 20 Katotaan, vuotta. Katsotaan, mä katsoin kuka tää on. Mut sitten tota silleen niinku <laughs> tuolta mu muualta. Joo, Anni laittoi, tuo porkkanapussi. pussi. Haluatko viedä koirat kun tuut? Mun pitää syöttää pentu. Viestintäkonsultti. Ei mua johtaja. Niin, jatkapaan. Et silleen niinku ihan kivan oloset festarit, mutta mulla ei ollut sellainen fiilis, että tota, tämä on niinku joku sellainen once in a lifetime. Tiedätkö, kun on ollut tuolla teatteripuolella, niin sit kun aloitti sen, niin sit oli ihan selkeä, että joskus on pakko päästä Tampereen teatterikesään. Tai, tai jo, niinku, siellä on jotenkin, se on ollut ihan semmoinen motiivi ja semmoinen tähtäin, mm. että et, et mun nimi on joskus jossain teoksessa, mikä on tällaisilla festareilla ja sitten Joo. Sit mm. se niin kuin, validoi sen mun taiteilijuuden. niin Sitten tässä komiikassa mun mielestä kaikki sellainen tuntuu väärältä itelle. Mm. Et musta tuntuu aina, että mitä paremman keikansa teet, vaikeimmissa ja pienemmissä olosuhteissa. Se on niin kuin se goal, että jokainen mm. keikka on vitu hyvä. Niin on. Ja sitten siinä alkuun itselläkin on ollut sitä ja varmasti luulen, että monet muutkin ajattelee tälleen tai on ajatellut jossain vaiheessa, että sitten kun mä pääsen tonne, sitten tapahtuu jotain. tänään jos Festerisi Teemun kanssa käytin toista esimerkkiä, kun puhuttiin just eikä, että se on täsmälleen sama kuin niinku vuoden tulokas finaalista, pääset sinne ja sitten mitä sitten tapahtuu? Ei mitään. Mutta se on silti hyvä, että sulla on joku tämmöinen, mä jotain ja tuolla on tommonen juttu ja näin, se on silti hyvä. Mutta tuossa oli mulle iso juttu, oli se, että näki ihan sikana jengiä ketään nähnyt pitkään aikaa ja samassa paikassa kaikki. Jep, se niin. oli kiva. Ja mun mielestä just sitä yhteisöllisyyttä siinä pitäisi rakentaa jollain tapaa enemmän, että tehtäisiin vaikka selvinpäin päivällä jotain. Ja, mm. Tai olisi jotain, joku, joku juttu tai jotain, niin kuin, että, että se ei olisi sitä, että se ainoa verkostoituminen on niin kuin kolmen promille humalassa mm. illalla, niin, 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 niin sitten se on vähän silleen, että ah. Plus, että kaikilla oli keikat illalla, että se jännittää niin. sen päivän aikana osaa paljon enemmän kuin toisia. Kyllä. Et ne kohtaamista on sit niin kuin Kyllä. Että ne kohtaamiset on sitten vähän sattumanvaraisia. Ja parasta oli, kun saavutaan hotellille, niin Paalaisen Matti kävelee vastaan. kertoi, että hänellä oli vapaa päivä elle. eilen, hän on hukannut reppunsa. Jostain syystä hänen pitää myös vaihtaa hotellihuoneet. Joo, se oli siinä mun Joo. joo, ja, joo. Ja, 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 ja näin, niin se oli, sitä oli ihana seurata. Ja kaveri on, niinku, ei, ei se nyt pahoinvoivalta näyttänyt, mutta ei se kyllä hyvinkään voinut. Mm. Hyvä. Ö, <coughs> tota, tuli tosiaan pyyntö, että tuli runoja enemmän. <coughs> niin, mä kirjoitin runon. Ja mä toivon, Jussi, että Jussi lukee tämän kohta ja mä toivon, että Jussi ja. antaa myös palautetta tästä. Okei, okay, okei, okay, joo. Koska mä arvostan, että tää on oikeasti ehkä mä oon jossain yläasteella kirjoittanut yhden runon tai kaksi ja. koulussa niin kuin väkisi, mutta tuta, sen jälkeen mä en ole kirjoittanut runoa. Mä sanon tähän väliin, että mä en, mm. niin kuin, kun, ollaan, kun tää on jännä siis, kun te puhutte näistä runoista ja sitten oli niitä runoanalyysejä aiemmin, niin sehän ei ole mitään sellaista, mitä mä harrastan. M mulle, m tavallaan se on se, niinku, se on se materiaali, mistä mä työstän esityksen. Joo. Ja just se, kun just se, se, mä kuuntelin yhden jakson, missä mä luin jotain ja sitten se oli varmaan, kun me tehtiin se räppi. Niin. niin sitten, kun sä sanoit, että siitä jäi vähän niinku se viesti, viesti niinku taka-alalle, että mm. mikä se sisältö on. Kun mm. se, tuli, se performanssi tuli niinku ikään kuin. Niin sitten se symbioosi on mahdoton tavallaan tai siis se on niinku mahdoton tehtävä Aina löytää silleen, että sä saisit sekä sen, miten sä oot tulkinut ylipäätään jonkun runon, että se olisi mm. se, niin kuin se ainoa tapa, mm. miten se runo on tarkoitettu ja sitten sun pitäisi vielä esittää se silleen, että se sun, mm. kun taas sitten se on vähän sama kuin stand-upissa, että se esityksen pitää koostua muistakin elementeistä kuin siitä vitsistä tai siitä mm. vitsin sisällöstä mm, tai hei. jostain, että se on se semmoinen kokonaisvaltainen esitys. No et, ta... Tämän... Silleen, silleen, mä en niinku osaa hirveän hyvin analysoida ei, runoja, kyse, ja se ei kyse, ole kyse se, mitä sanoa, mä niinku teen vaan. Niinku edes, niinku teknisesti Joo, juuri, oikein. Joo, siis tää liittyy ihan Joo. aikaisempaa, että Aa, ah, kun, jo. et kun joku lähettää mulle jotain runoja ja on silleen, että tuu esittää nää, niin sit mä teen niistä, niistä niinku esityksen siihen sijaan, että mä, mm. mä, ehän mä, ehän mä mm. niinku oon... Vähän sama kuin kysyitte siitä näyttelemisestä joskus jotain, niin sit mä tajusin yhtäkkiä, että eihän mä osaa selittää sitä niinku yhtään. että sehän on sellaista, niinku, minkä näkee ja oppii mm. käytännön kautta. että, se on, se on, tosi hankala, kun se on niin, se on niin hienoa ja sitten se on tota, vaikea, vaikea niinku, sanallista. niin sanallistaa. Vittu, tämä on tylsää, mennä eteenpäin. Öö, tämä on just se synteesi sun lavahuumorista, jolla en mä tiedä, mitä synteesi edes tarkoittaa, mutta tätä, kuulosti oikeat sanat tähän tilanteeseen. Ja Uh, sulla on lavalla juttu, missä kerrot, että sua on kiusattu koulussa, niin voiko se kertoa sen nopeasti, koska se tavallaan pitää backstorina tietää. Ajatko, kun, ajat, kun kotona oli niin vaikea, ai se väkivalta juttu? Joo. Joo, kun mulla tai oli kotona terkari, niin vaikea, menin... Mitä? Just joo, joo, terkari. joo. joo, sun tarvitse Mä aattelin, että yläasteella, kun mä koulussa helpommin, mä menin ja ainoa asia, mitä mä kuulin välitunnella, oli, että Jussi, Pussi, Puuta, Nussi. Joo. Mistä vitusta ne sai tietää? oliko se se juoruileva terveydenhoitaja, joka sanoi, että sun muna on tosi kaarainen, kun sä käyt täällä. Se on mun mielestä hauska vitsi. Niin, niin, niin. Mä menetin siis neitsyyteni aikoinaan Saku Koivulle. <laughs> joka näyttää yllättävän paljon tällä hetkellä Villeltä, että playoff Saku Koivu, toi, tai no, <laughs> ylähuuli. <laughs> niin, niin se, mä en tiedä, no ehkä se voidaan lukea, ei se niin pitkään, niin, niin, niin tota, anna mennä. Jussi oli lausuntotaiteilija, joka rakasteli puita. Sanoillaan hän loi runojen kauniita suita. Rytmi ja riimi virtasivat sävelten mukana, kun hän kosketti luonnon kaunista kukkasten sarjaa. Kielelliset keinot hän hallitsi taidokkaasti, metaforat ja vertaukset hän punoi lyyriseen tahtiin. Sanat tanssivat hänen kynänsä kärjessä. Luoden kuvia mieliin, sydämiin jäähän jäätynyttä. Jussi puhui sanoilla, jotka sydämet saivat sykkimään. Hän kosketti sieluja, jotka kaipasivat unelmiin häkkimään. Tämä on vittu Hänen äänensä... Tämä on chat GPT-tuotos, me tunnistan tämän heti. Mä ajattelin, että tässä ei vittu mitään järkeä. Joo, ei, on, on ei, tu... mutta se on vähän, vähän, hakea mitä. Hänen äänensä kantoi metsien huminaa kun hän kuvaili puiden suhinaa ja metsän sulokasta kuminaa. Tuhinaa se oli itse asiassa paremmin mm. niin. Puiden lehvistössä hän näki salaisuuksien kudelmat. Niiden latvoissa hän aisti luonnon ikuiset Ne viimeiseen. Jussi oli lausuntataiteilija runoilijan rinnalla, joka rakasti puita ja niiden kauneutta yllä. Hänen sanoistaan kasvoi metsien suuri sinfonia, joka kantoi mukanaan luonnon äärettömän harmoniaa. Tämä ei niinku... kuin... Oli, mä oli, mä oli, mä odotin parempaa tästä. Tai nyt mä siis tähän on Jussi huono. oli lausuntataiteilija runoilijan rinnalla, joka rakasti puita aivan millä tahansa hinnalla. Tää pitäisi olla niinku... Niin, niin, mutta sitten siis, no, niin, kuin, siis, niin kuin, on se, se, oppeista, se, jos se, olisi se, käyttää, ei niin kuin, runomittaa, se, se ei, niinku se osaa runomittaa toi chat GPT ollenkaan. Niin, tai suomen kieltä ylipäätään. Niin, siis, niin, niin. Niinku... Mä, mä, okei, no niin, no mennään eteenpäin. Hei Jussi, äh, nyt, nyt tämä kuukausi on täynnä. Ja tota, onko tämä vikajakso? Äh, en mä tiedä, onko tämä vikajakso, mutta tota, kyllä mä kesälomalle nyt mennään joka tapauksessa. tän, tän okay. jakson. no, mulla, mä ainakin, me, <laughs> voitte te jatkaa. <laughs> Tarvitsetko tähän ei, vielä kolme? Niin, niin, tota, vois ainakin heinäkuun kuvaa. Ei se mitään, ei se mitään. Mulla Sulla on ]han... toi, la, vittu, mikä toi oli, tuo Alpakan kuva tuolla. Niin se, sekin. Tota, mm, mulla on lahja sulle, se on runo podcast isäntänä olemisesta, sä voit ottaa sen, se on ihan yhtä huono, kuin äsken tätä huonompikin varmaan, ää, koska siinä ei ole sitä Jussi Pussia. Mut sit mä ostin sulle lahjan, ää, mä ostin sulle kahvia, mm, ole hyvä. Ja minkä takia tätä kahvia, Kiin. niin mä ajattelin, että sä et tuosta tota kahvia muuten ikinä. Ja mä ju, juoksun kumppani, niin juokse tuota, äh, kahvia. Joo. Niin ottakaa joku aamu, tosta lähtee varmaan pari, pari pannullista lähtee. Se, se. Niin sillä että joku kiva, vietätte yhdessä hyvän aamun, niin on tyytyväinen. Toi on siis jamaikalaista kahvia, Blue Mountain kahvia, 100 grammaa, niin voidaan ottaa tämmöinen pikku kisailu, että mitä veikkaatte, mikä ton hinta on? 100 grammaa. Paljon saludomaksaa maksaa, 4 euroa puokiloa. Ei, ei saa niin halvalla. Jos saa, niin kannattaa ostaa. Joo. 6 euroa ehkä. 6 euroa, joo. Niin paljon toi 100 grammaa Tämä on maksaa. 12 euroa. 12 euroa on huudettu. 17 euroa. 28 euroa. Mitä Oho. vittua? Niin, mutta se, se on, se on jamaikalta vuorelta. Sitä ei saa mistään muualta, sitä Blue Mountainia. Ää, se on hyvää. Ää, se ei ole hintansa arvosta. Siis silleen niinku bang for buck ei ole, mutta se on silti niinku parempaa kuin seuraava paras. Niin, niin. Kiitos. O ole hyvä. Saattaa 35 eurolla, Ville. Ei, se, mulla on syntynyt pärjätään viikon hei. päästä. Mä luotan siihen, että Antti ostaa mulle Blue Mountainia. Onks sulla taas synttärit? Oh. Pari viikon päästä. 51. Ensi viikolla. Mä oon Kreikas onneksi. En no, ensi viikolla. Ensi viikolla. No jos me vai nähdään, on. niin me voin tuoda sulle jotain. Hei tota, ähm. Um, Hei, missä Ville sun lahja on? Ei mulla on lahja, mutta kiitos, kiitos, Jussi, kun olit täällä. Kiitos. Ja siis... Sä oot tervetullut koska tahansa oikeasti. koska tahansa tähän mm. podcastiin vieraaksi. Siis mehän ei anneta, tässä podcastissa ei käy vieraita mm. niin mä eh. hyvin harvoin. Joo, joo. Ja, ja, ne on hyvin, hyvin tarkkaan valittuja. Mutta ja, inä... ja, vihattuja myös osa. Ja vihattuja, osa vihattuja. Mutta sulle mä annan semmoisen passin, että jos, vai, va, va, eri mieltä? En, en oo eri et mieltä. Että aina kun haluat tulla vieraaksi, niin tuu. Niin tuu. Kiitos. Et sen, sen tästä saa, kun Joo. neljä jaksoa mut, tekee. Mut, mut. Me ei, me ei sun takia tulla vaihtaa mitään aikatauluita tai jotain. Että se, niin, Joo, voi, ei mitään, sä, niin kuin, älä rupea diivailemaan. Niin voidaan saada 15 yli, niin ei mitään sellaisia. Tuut hmm. tai et tuut, jos tuut keskittää jotain, niin. mutta niin kuin, me ei muuteta sitä. Mutta, että, ja, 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 oli pakko niin kuin, mun mainita tähän alkuun, että sä et niin kuin mun mielestä ansaitse mitään lahjaa, mutta mä sulle silti tällä Kiitos. Kiitos. Olisi <laughs> asioita. No niin hyvä, koska tuntuu, että pitää laittaa tämmöinen teksti, että, et asiat alkaa 35 minuutin kohdalla. Ei, eli... kun siis mä, mulla on et... vaan siis, mulla on vaan niin kuin, tää on paikka purkaa asioita, niin kävin tota psykiatrilla. No niin. Mitä sieltä tuli? Äh, no ensinnäkin se oli etävastaatte, joka oli myöhässä, vitutti. Joo. Ja, ja, ja sitten me keskusteltiin tunti. Ja, ja tota, Siinä on ilmeisesti joku semmoinen kaava, minkä pohjalta tämmöisiä keskusteluja käydään. Ja, ja kun, mistä me nyt puhutaan? Ää, niin kuin, mi, mi, mitkä, mikä kaava? Mihin, mihin, liittyen? No ADHD tämä niin kuin lä hakemaan. no hakemaan. Si, si, siinä on selkeä semmoinen. Joo, niin kuin... no se, joo. Ja sitten sit kun mä kerroin siitä, että mun terapeutti sanoi, että, että kysyi multa, että, että onko sä ajatellut, että sä voisit olla autisti ja hmm. kuullut tämän? mulla on siis vitsi tästä. Siis, siis kun terapeutti, ole, niin, kun terapeutti, mun terapeutti, ei puhu hirveästi, mutta silloin kun se puhuu, niin, niin se heittää tämmöisiä niin kuolemattomia laineja. yksi laine oli silleen, että oot sä vielä koskaan miettinyt, että sä voisit olla autisti. Sitten mä olin ihan järkyttynyt Kuolemat siitä. Kuolematon laini. Niin. Sitten mä, sit, no niin, mutta sitten mä, sit mä, menin himaan. Mä olin ihan järkyttynyt. Mä sanoin Annille, että, että terapeutti sanoi, että mä voisin olla autisti. Että, että, et, et, näin. Niin Anni sanoi, että joo mä tiedän. No niin, mutta sitten niin kuin näin. No se, no se ke, mutta se, se, se... se toimii, se toimii, se toimii Aa, oikein. aa ei, aa. sitä oli vitsi. Siis se on totta, mutta se on ei, myös niin. vitsi. Joo. Kyllä mä oon ajatellut, että sä oot ehkä... Niin, no mutta te, psykiatri ei ajatellut. Et okay. että ei, ei tämä varmaan niinku autismin kirjaa ole. Mutta se jätti sen niin kun sanoi, että jotain pientä tässä voi olla. <laughs> <laughs> mä, mullahan, mähän kuoli, mun autistivitsille vitsi täysin kotkassa. Ja sitten mä että et mitä... Et, ettei sitä uskalla nauraa autismille tai jotain. Et mä saan sanoa, että mä oon autisti, koska toinen autisti on sanonut näin, että se epäilee, että mä oon. Ja sitten sille edelleen yksi tyyppi, vaan niinku, se on silleen, että se pidättää nauru, se menää repee koko ajan, mutta kun muut oli silleen, että mitä, mitä ihmettä, että voisi tälle nauraa. Ja sit mä vaan niinku jatkoin ja jatkoin kaivoin pienen kuoli. Kyllä se sitten niinku laukesi siitä, mutta et, Mullahan Siinä ei, on tosi on, hassu se, se, se. fiilis, että jengi ei niin uskalla vielä nauraa sillä. Niin, ei, ei mullakaan se, kun, kun, mä sanon ton autisti, mm. niin siinähän tulee yleensä tulee ihan vittu kuoleman hiljaisuus, kun sen vapauttaa. No, nyt jatkuu sitten syyskuussa tämä homma. Joo. Mutta tota, se nyt oli semmoinen. Mä voin laittaa sulle sen nivaskan, niin kuin mitä kysymyksiä sieltä tulee. Niin... Olen mä nähnyt so, ne. On. Joo mäkä oh. <laughs> en mäkään ehtinyt lukea sitä, että olin ei pystynyt vähän mä, Sitten mä mietin sitä, kun mä tota, nä, ei siis ole vitsejä nyt, ovat on vaan asioita, mitä mä oon viikon aikana pohtinut, oikeasti nämä jo, mm. jo aiheuta, Mutta kun Mut me putin... siirtymät tähän olisi hyvä saada. No no, tämä on vain kolme asiaa, mitä mä oon miettinyt okay. viikon aikana. Asia, asia numero kaksi. Asia numero ka neljä asiaa. Asia numero kaksi Joo. kautta neljä. Niin, Olette pelannut koskaan kolme asiaa peliä? Mikä se on? Ei teatterileikki. On, onko tämä se levottomat kolmosesta? Mitä? Ykkö, levottomat Ei. elokuvasta. Ei vaan. Tota, Että ootko täs, ikinä? Eiku, en noita. Tästä tehdään tälle yhdessä tehdään. Joo. Taputtakaa tälle samaan aikaan. Kolme, a, ja sano, kolme asiaa. Sit Sitten mä sanon aiheen sulle. Sinappi. Sitten sun pitää kolme asiaa sanoa heti. Tämä on tämmöinen impro juttu. Joo. Joo. Uh, makkara ja huntu. Sinappi huntu. Uh, sinappi, sinappi, sinappi. Dijon, se on kylä, Ranskassa. Ja sitten kolme, asiaa. banaani. Kolme asiaa banaani äkkiä. Apina, kuori, pirtelä. pirtelö. Voitis Okei, Ville, mikä se sun toinen juttu oli? niin, kun me puhuttiin siitä 12 tunnin tai 48 tunnin suihkusaippuasta. Siis viime, se oli se vitsiaihe, mutta niin, mä mietin sitä, että kun mä ostin semmoisen puolen kilon tai puolen litran semmoisen, tiedätkö, saippua aksen, niin miten semmoinen voi mennä teinillä viikossa, koska nyt tänään se, mä heitin sen roskiin hei, hei, pro tip. Hommas semmoinen kymmenen litran niin kuin annostelu, tota, niin kuin mistä saa jossain ravintoloissa ketsuppia ja sinappia. Ne hommat semmoisen. Täytät sinne vain jotain halvin mahdollista. kirjoitat siellä akse ja sanot, että sä ostit niinku. mut miettikää siis puoli litraa viikossa. Joo. Se on semmoinen saatanan iso ja painava akse mut, mut siinä on joku, koska tota, ihmiskehossa tapahtuu jotain. Nyt esimerkiksi tänään niin, niin, niin mä oon yhdeksältä käynyt vetään törkeän kova hikijumpa. Sitten mulla oli lounastreffit, mutta se oli ulkona. Mä ajattelin, ei tarvi, ei tarvitse käydä. Mä vaan vaihdan niin puhtaat kalsarit ja vaatteet ja näin. menen Meen sinne. Sitten menen himaan, että kohta mä käyn suihkus. Sitten mä oon että, että, Jussi ja Ville niin en kyllä. Että, että mulla tulee, kun mä kasaan noita juttuja, että mulla tulee hiki uudestaan, mun takia ilo, että et, mä vaan säästän. Mut en mä myöskään haise. tää haisees, mä ha haisees täällä pahalle jotenkin, ei. Hmm. Mut teini haisee ei. ihan Niin varmaan haiseekin, mut miksi mä teen? Koska mä tein, mulla on sama homma. Mä tein sitä terassia ihan hikipäässä pihalla monta mm. tuntia. Ja, ja, olin niinku, ja, mä, kävin teidän takia suihkussa, vaikka mä haissu. Mä ajattelin, että se olisi kuivannut. Mä olisin ottanut tiedätkö, puhtaan puhtaa paidan päälle. Ja näin, nyt mä kävin suihkussa ihan turhaan teidän takia. Mm. Mutta e, siis pitäisikö sen kokeilla olla käyttämät saippua? Siis niin suihku on hyvä. Mutta niin niin. eihän niin saippua tarvi edes noin paljon. Niin, mutta siis oikeasti se puole, vitun iso akse viikossa kysy silti joskus, että näytä miten sä otat, paljon sä otat sitä, mitä sä teet sillä. Ehkä siinä on joku, tiedätkö sä... Niin, ehkä, <coughs> eh ehkä, niin, niin. <coughs> Asia numero kolme. Joo, tää on itse asiassa viimeinen. Mä, mä, olin tota... <coughs> mä, kun mä käytiin osittain sen läpi, okay. se to toinen. Tota, <coughs> Mä olin siis kirkossa viime sunnuntaina, mä pyydettiin Ai niin, sulla oli kaksi jotain Jumalan palvelua. Joo, mä olin niinku, ja, ja sit se, se, oli vähän hankalaa, koska mä olin saanut toukokuun puolivälissä meili, että, että voitais vähän miettiä tätä niin messuhommaa ja niinku, ei ollut prioriteettilista kärjessä. No, mä kyllä, laitan... Oliko se unohtunut? se ei, se sille ollut, sit siis tiiätsä, jotkut asiat niinku, tavallaan unohtuu, mutta tavallaan ei. Hmm. Sitten mä kuitenkin ajattelin, että ehkä mun täytyy nyt niin vastata tässä hyvin. Ja siis viime viikolla mä rupesin vastaa ja se oli silleen, että joo, mä oon vähän, että, voisitko voisit sä saarnata. Sitten mä oon silleen, että mitä vittua, mä en mä ole koskaan saarnannut, että niin kuin, tiedätkö, mä en halua, että mun ensimmäinen saarna on mikään semmoinen, että mä en niin kuin, sen niin kuin, jotenkin niin kuin, kirjoitettu. sitten me päädyttiin siihen, että me tehtiin keskustelu saarna. se oli ihan jees. Ja sitten tulee vielä niin pari päivää ennen sitä, että joo, et sitten sä, sit sä saat auttaa niinku ehtoollisen jakamisessa ja lukea näitä tekstejä. Tuli ihan vitusti kaikki hommi. Ja niinku jakaminen on kuitenkin sille, niin se, se on ihmisille niin kuin, tärkeä juttu. Mm. Sitten mä oon siellä niinku sille, mä mietin, että mitä mun pitää, että <coughs> niinku et, mä niinku rep, replan. <coughs> ja sit tossa on niinku surullis, niin surullista, se, että tossa tulee tapahtuu jotain hauskaa ja näin. Mutta siitä niinku stand-up-jutun tekeminen. Tiedätte, kun te olette jakamassa ehtoollista. Tästä ei niinku, saa. Mä, mä, ei. mä oon miettinyt sitä. Mutta tietysti se on kaikista surullisin juttu. Kun mä ajattelin sitä näin, että et, et, niinku, kun alun perin mä teologiaa, että et mä koen tämmöisen niinku, tiedätkö, suuren herätyksen ja m, niinku, semmosen kutsumuksen mm. ja muuta. Ja sitten se ensimmäinen profaali sille, että ei tämä ole mikään jatkorippikoulu. tiedätkö että että on niinku ihan oikeeta yliopisto-opiskelemaa. Niinku siis mm. sitten Tämä on niinku, näin. No, näin. Sitten mä ajattelin, että nyt kun mä menen tänne kirkkoon. Ja hänen, ei, tullut mitään muuta kuin selväksi se, että vittu, niinku, en mä tänne ainakaan kuulu. Tiedätkö, mm. semmoista... Siis, tai ehkä kuulun jollain tasolla, mutta mm. semmoisen niin kuin, sä, kutsumuksen tasolla, että mä niin kuin, tekisin työkseni sitä, niin ei mulla ole semmoista niin kuin, sidettä siihen. Ja sitten mä, mm. mä, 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 mä sanoin sitä niin kuin, tuolla terapiassakin, että et kyllä mä niinku koen, että jos mä oon jakamassa se ehtoollista ihmisille, mm. niin, niin, kyllä mä, siis, tiedätkö, mä jollain tasolla usko, niin kuin uskon, mm. sille, että, tiedätkö, että mä koen, että niin mulla pitäisi olla niin kuin, mm. vähän niin kuin näyttelemme, siis, niin kuin, se niin kuin mukana siinä mm. hommassa enemmän. Mm. Että se oli ehkä semmoinen ihan hyvä herätys. Mutta tiedätkö sä, että sä et myöskään näytä siltä, että sä kuulusit sen? Näin. En, <laughs> en, ei, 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 eikä se, siis kyllä siellä on kaiken näköisiä, tyyppejä. Mutta se oli, oli itselle vaan semmoinen, että ei saa. Ja sit äi, äiti oli silleen vielä, että, että kun mä laitoin vielä, että mä nyt varmaan saan niinku paperit pihalle vuoden päästä. Ja sitten kirkkoon töihin. Sitten mä oon että ei vittu missään nimessä. Joo. Niin Perustaa oma kirkko. Niin se olisi kova. niinku kuin semmoinen, niin nehän on, nehän on, nehän on nehän, jenkeissähän ne on ihan vitu massi. Ja, ja, jen... ja katsot, jen... siinä olisi vähän huumoria. Siinä olisi, niinku uuden femman siinä. Ja sitten niin, ja, ja kato, se voi olla liukuhihna ja niiki. niin, liukuhihna, mm. niin. uusia tekijöitä. Joo, joo. Niin. Joku tommonen olisi kova. Ois. Mutta kun sitä käy, mä, niin kun, tiiätkö, mä, mä, uskon kuitenkin, että vaikka nämä tiiätkö, megakirkot tuolla Jenkeissä, jotka mm. tahkoo niin rahaa ja helvetisti, ja niiden motiivit on ehkä nykyään toisenlaiset, niin mä uskon kuitenkin siihen silti, että alun perin kun ne on perustanut sen, kirkon. Joo. Niin ne motiivit on ollut erilaiset. Ei, ei, ei ole varmasti lähtenyt siitä, nyt, nyt Ei, Mutta sitten kun sitä rahaa tulee, tiedätkö, ti, niinku, minkälaisia ne etelän niinku etelävaltioiden megakirkot on, siis siellä mm. saattaa käydä niinku, vittu tuhansia ihmisiä sunnuntaina, jotka painaa niinku, rahaa. Se on niinku, tavallaan lupa painaa rahaa. Mm. Ja mä luulen, että siinä vaiheessa kutsumus katoaa, mutta niillä on varmaan ollut alun perin se niinku, tietsä, pyhä tarkoitus mm. ja niinku, hyvä tarkoitus. Joo, monessa muussakin asiassa, missä, missä sä pääset tietylle tasolle, niin sitten mm. se häivettyy, se alkuperäinen helposti se, Varkin, syviä, jos niin liian nopeasti, niin että se ei ole selkeä sulle, mitä niin. sä oikein haluat mm. tehdä, ja sille, että tämä on nyt se juttu. Mm. Sitten mulla tuli tuossa mieleen vain, että et, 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 mä en tiedä, millainen papin fiilis on, mutta mä ajattelisin, että se on tosi harrastilaisuus, ne ihmiset on tullut palvelemaan tänne Jumalaisuutta ja se näin, ja sitten sä jaat sitä ehtoollista. Sitten mulla tulee se fiilis, että jos mä ei olisi sitä fiilistä siinä, niin sitten sä oot silleen, että miksi tuolla on kiekuraviikset. kiekuraviiksi. sit koko ajan jotain, silleen, niin kuin, niin. mitkä asiat ärsyttää ja on hauskoja ja jotain tällaista. Että, et se on, joo. Niin. Tosi mielenkiintoinen. E e mutta Tämä oli vaan tämmöinen, ja tää ei ole mitenkään mulle semmoinen, että et olisin jotenkin, että mun niinku identiteetti olisi niinku romahtanut, mutta se oli mm. vaan mulle semmoinen havainto, että niinku, ei tää ainakaan ole se niinku, polku, mitä mä haluan kulkea. Ei, se, musta oli ihan kiva, mu, niinku, siis musta oli ihan nastaa ja, ja niin kuin mä viihdyin siellä, mutta ei se ollut mikään semmoinen, että on um, niin kuin lisää Mielestäni tätä. Sitä oli jo. Oli jo. Oli, siis meni, menikö meni, no, saarna no, Meni, meni. Se oli se keskustelu. Se, se oli saana. silloin, mä katsoin, jos olisi tullut Kuopioista Tuli, ja tuli vähän, joo. Nonin, tuli, tuli, siinä vähän siis, mutta se ei, ollut, ei siellä ollut kirjoitettu nauruja. paljonko olis... siellä oli porukkaa? tilaisuuksissa. No ekas oli... Oli, oli se ei, samas, samas ei, se Eri, eri eka Ekas oli 15, toisessa oli varmaan melkein 100. Joo. Niin just. Hei, ennen kuin, ennen kuin me lopetellaan, niin, niin, niin annetaan Justille vähän aikaa. Niin... Oliko ke, tietysti Kevin Niilan, oliko se se no, juttu, oli, niin. missä se menee, se sanoo, että se nauttii kirkoskäymisestä, kun se menee sinne kuuntelemaan saarnaan, sitten se kuvittelee itse, että hän, se, että hän on Jeesus. Ja Ah, kiitos, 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 kiitos. Taas. No, en taas tarvi. Kevin Nilon on hauska. Se on oikeasti hauska. Mä kävin sen semmoisessa Kevin Nilon esittää, missä silloin, niin että se on MC ja sitten siinä on, se oli sille osittain, niin kuin, se, että jos on yksinään, tai semmoisessa vähän niin kuin seurassa on mun mielestä tosi hauska, mutta sitten kun jos siinä on niin koomikoita, jotka tykittää valtavalla energiaa, niin se on, se on liian iso semmoinen niin vaihtelu siinä. Joo. Mut, tämä oli hyvä aasinsilta, koska mä halusin kysyä sulta, että et, et ketkä on sun mielestä hauskoja koomikoita, niinku ketä sä en, seuraat. Ne, niin. Ne, on, ne on kuollut. Norm McDonald oli mun semmoinen, tota, kun mä löysin Norma, mä, mä oon sitä konan sukupolvi, varmaan teki omalla tavallaan, että kun hmm. se tuli, niin sitten kaikki niin jotenkin räjähti. Silloin kun se alko, alkoi, katoin se joskus yli 10 vuotta, 15 subway, vuotta, kaikki joo, joo, se oli tosi, ja sitten sieltä varmaan norma, kun sitä ei, ei oikeastaan niinku muista, että mi, mi, miten on jäänyt jotenkin fanittaa jotain. Norma McDonald oli sellainen, jonka mä olisin halunnut nähdä livenä. Siis mä katsoin monena vuonna sitä, että mä ostan nyt johonkin Kanadaan tai Jenkkeihin sen lipun, mutta jäi, jäi hankkeen. mutta se oli mun niinku suosikki. Kevin Nilon silleen... Ä, mä vielä, kun puhut, niin, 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 niin siitä sitten Konanin huumorista, onko se niin kuin fani kanssa? Joo, kyllä Joo. mä olin ihan Konaninkin fani, siis ihan ei ole komikko sehän on käsikirjoittaja, ei, joka mutta sillä on semmoinen kummallisten... oma huumorin ono, tajunsa ono, ja ono, tavallaan se, ono, että ono. se polkee itteensä koko ajan ono, on mä tykkään siitä, kyllä. siitä tosi paljon kyllä. Joo. Joo. ja osaa nauraa niin kuin itelleen mm -hmm. ja, Joo. ja siis silleen niin Mutta siinähän oli ihan loistavia tota, elementtejä siinä Conan O'Brienin 2000-luvun alussa siinä oli se tri Triumph, The Insult Dog Joo ja sitten oli tämä masturboiva karhu ja Chuck Norris vipuha oli ihan vittu Kyllä, Texas Tincher. Ja Andy Richter, niin Joo, on tosi iso osa sitä showta. Sillähän oli myös oma show Joo. hetkenä ja se Andy Richter Controls the Universe, joka oli ihan loistava. Mä tykkäsin Andys tosi paljon ja tykkään edelleenkin sitä, ei vaan näkynyt ihan hienosti mutta mut Conan on niinku iso. Ja edelleen kyllä nyt mä oon alkanut kuuntelua podcast, Siinä on hyvin. Ja, Joo. Conan on Brian Needs a Friend. Hän on, et siis, et se, on, varmaan se on varmaan se podcasti. Mutta sehän yritti saada Norma McDonaldin vuosia sinne, mutta sitten kun se, sillä oli se sairaus, mistä kukaan ei tiennyt, niin sit se oli ilmeisesti se syy, että se ei tullut paikalle. Mutta Norma McDonald on sellainen, ketä mä kuka on niin oikeasti varmaan monessa alhon hetkessä pelastanut, mutta niin tuonut sille valoiselle puolelle, kun sen juttuja vaan luuppaa. Norm McDonald Live jaksoi, mitä löytyy YouTubesta. Se sai sen sen oman podcastin, tai tota video mikä cancelöitiin heti ekan kauden jälkeen, koska se sillä promokiertueella meni puhumaan kaikkia rumia sanoja ja näin. Se on otisten seurasti onko se semmoinen, koska se oli siis siinä the viewssa itki siellä, kun se pyysi anteeksi, kun se on oikeasti semmoinen tosi emotionaalinen. Joo. Tai oli emotionaalinen tyyppi. En mä noin tarkkaan siis dikkaan kyllä kans. On kattanut paljon sen matskua ja mä tykkään siitä, että niinku kuinka hyvin sillä ensinnäkin pitää pokka, ja sitten se niinku, sanoisi nyt tämä Adam. Sandler, Iget, e e e se sen joo, niin... se sidekick. Joo, joo niinku se että et, et se juttelee jonkun ison staran kanssa no. Adam on siinä että sanoo, että et, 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 niin että että et, et sä et usko niinku tota, kansanmurhaan. juutaloista murha se on sot tyyppi että sä et oo niin tää joka holokausti, ei usko no, niinku no, niin, no, ja, ja siis kun se toistuu ja toistuu ja toistuu joo. ja mä kuulin että siinä oli siis joku aikaisempi bitti mitä se oli tehnyt jossain sillä oli tämmöinen tota, käsinukke ja se oli semmoinen, että se käsinukke ei uskonut holokaustiin. Sitten se oli silleen, että se käsinukke oli että se pystyi sanoa niin kuin, tavallaan sen kautta niitä asioita, että mä oon ihan Sitten Adamis tuli vähän niin kuin se, että se eli silleen, mutta siis se, on, joo, se on niin että se, se jotkut jutut. Sehän oli vaatinut itse, että siihen podcastiin ei tule toista koomikkoa hänelle sidekickissa, vaan hän haluaa siihen jonkun tyypin, joka ei yritä olla koko ajan niin vitun nokkella, että se päihittää se vaan. Se haluaisi semmoisen... Mutta ne oli oikeassa elämässä kai hyviä ystäviä. Joo, se on myös... ja siis se oli sen Comedy Storen tota, puukka ja nykyään Joo. on Comedy Joo. Mothershipin puukka. No. Ja se Sitten tota, vielä keskeytä kerran, se, mä en muista kuka koomikko sillä oli ja mitä se kysymys lähtökohtaisesti meni. Se oli jotenkin se, mistä sä keksit sun jutut. Niin kuin, siis silleen, että et, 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 mitä kaikki toimittajat kysyy, mutta kukaan koomikko. Where do you get mä, your ideas? Niin, no. niin, ja että et, niin et sä, sä et mene keneltään kysyyn, että Heikki Vilja, mistä sä saat sun ideat, ei. niinku ei, ei kukaan kysy tolleen, niin sit se, et, mä muistan muista kuka se oli se tyyppi, mutta se niin, kuoli ihan täysin siihen, se vaan repesi nauraan. Siis no, varmaan pakotin. Nick Swartzen, se, se, se se. Joo, joo. joo mutta yksi tyyppi hän vastasi tuohon ihan vilpittömästi, se oli toi... To, toi... Tim Allen, joka on siis mm. semmoinen iso kasarijenkkiko, Niin kuin... Joo, Tim Allen oli, eikö se ollut toi toistari. kotikuntoon? Joo, <laughs> joo, se isoin. Sillähän oli 90-luvulla, oliko numero yksi CD-levy, numero yksi TV-sarja, numero yksi Home elokuva. Joo, sitäkin joo, katsottiin, joo, koska joo. ei ollut muuta, mitä katsoja ei ollut kauhean hyvää. Se, on, se hyvä. tekee edelleen stand -up. Niin, ja siinä si, si, tota, jos löydät, siis se ei ole YouTubessa, mutta jos löydät sen jakson, missä se on, niin Norm Macdonaldhan siis loppu, jaksoa loppua kohden, niin pustaa sen Tim Allenin tota, vankilataustan ja, ja sitten se Tim ilme, kun se on silleen, että et se vittu voi ottaa tuota aiheeksi tähän ja ne puhui sitä. Sehän on ollut huumedealeri uh, siis Joo. ilmeisesti aikoinaan, niin kuin tuli koomikko. Mutta Norm McDonald on sille siis, että se myös vaikutti sille aidolta, että, että tiedätkö, kun on kanselöity tyyppejä, niitä on ollut aina ennenkin ennen, ennen, tätä aikaa, tai siis sellaisia tyyppejä, ketä ei pidetä hyvinä tyyppinä on vaikea tai vittu, mm -hmm. vittumaisia tai jotain, niin Norm MacDonald on sille, että no nehän on just kiinnostavia. Ja, ja niin kuin, että joku Roseanne ja tällaiset tyypit, mm -hmm. jotka on monta kertaa käynyt, käynyt siellä liikaveressä, niin sehän halusi niitä tyyppejä aina siihen ohjelmaan. Että se, sille, sille niin kuin, että se ei ole se, että se haluaa sen, joka on se Sehän ei ole tiennyt yhtään, kuka se yksi tyyppi, joka tuli siitä Big Bang Theorista siihen ohjelmaan Joo. vieraksi. Se on aavistustakaan, kuka se on, mutta se Joo. oli vaan buukattu siihen, kun se oli niin suosittu. Joo. Mutta sitten toinen on toi Don Rickles, joka kuoli myös yli, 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 viisi vuotta. Se insult, OG Insult Comic. Sen tytär yrittää nyt laittaa käyntiin sellaista YouTube-kanavaa, missä olisi sen keikkataltion tee, mitä ei ole koskaan ollut. Mä seuraan sitä aktiivisesti. Joo. sitten jotain nuorempia hengissä olevia? Tai ei tarvitse olla nuorempia hengissä olevia, mieleen? Tony Hinchcliffe. Niin, Toni on siis, joo, Kill Tony on kyllä, se on, se on hyvä. Sitä kansia kyllä katsoa YouTubesta. Joo. Se on, se on hyvä. Ja siinä on se tota William Montgomery, joka yleensä päättää ne showt nykyään. Se on, se on aika huikea. Joo. Ja siellä, siellä on, niinku, se on mun mielestä myös siinä. Sä point. olit käynyt katsoa Kill Tony. Joo. joo. Se on aika kaos. <coughs> mut siinä on, siinä on lähem, si, si, siinä on sitä liukuhihnan. Siinä on joo, siis mut niinku mutta si, siinä on niinku joo kun siinä on minuutin spotit, niin se ongelma on just siinä se, että ei sillä koomikolla ole oikein mitään mahdollisuuksia sinne, että sun pitää olla todella nerokas. Mm. Ja sitten se ongelma on vielä se, että musta tosi monella on väärä strategia, että lähtee niinku heti kertomaan sitä juttua, että siinä pitäisi ehkä luoda eka jännite, että sit joku tosi lyhyt, kova, ja sit antaa, että se olisi vaan niinku silleen, että sä käyttäisit oikeasti 20 sekkaa sitä aikaa, mm. niin se voisi olla hyvä strategia siihen, ja sitten se, että sä oot tosi nerokas siinä keskustelussa, mikä siitä tulee. Hmm. Mutta mä tykkään siitä tosi paljon. Uh, Mutta se oli livenä, se oli, vähän, se oli vähän haastava ehkä monestakin syystä niin seurata. Mut, tota, Siinähän ha oli yksi yks koomikko kerran, joka ei sa sanonut sanaakaan. Ei settinsä aikana, ei haastattelunsa aikana. Ja kaikki nauro ihan koko ajan. Joo. Mut sitten se tyyppi tuli toisessa jaksossa ja sitten se avasi suunsa, niin se kuoli. Joo. Mut joo, se on hyvä, hyvä show. Uh, Ketä te suosittelisitte? Ää, koomikot. Mm. Matti Paalanen. Matti Paalanen on hyvä. Siin on, en, mä en usko sille suositteluun, koska siis se, että et mm. makuja on niin erilaisia. Niin kuin on vaikea sanoa, kuka on edes hyvä koomikko. Jengi tykkää erilaisista. Mm. Jengi. Ei mä enkä suosittele, mutta mä kysyn vielä nopea, että tota, onko teillä niinku tosta John Mulainista mielipidettä? kun mä yritin katsoa unpopular, unpopular mielipide on niin kuin niin, mä, en... siis, mä yritin katsoa sitä, mä yritin Joo. katsoa sen aikaisempaa spessua, mä yritin katsoa nyt sitä sen uusinta, mm. minkä. mä oon vähän jäljessä näissä koska Mäkään mä en jaksa pehti, katsoa on, sitä niitä on kauppi. suositeltu nyt sitä Niin, ja, ja sitten Mulla ainoa, mitä, vaan niinku ainoa mitä mä suosittelen John Mulainin hommista on se, että etsii semmoisen, missä John Mulaini, joku koomikko ja sitten tota Antoni Cheselnik, katsoo sen John Mullaneen spessua ja se on niinku kommenttiraita, se kestää kuin 15 minuuttia se niin kuin tuhoaa sitä koko ajan ja siis se on aivan sairaan hyvä ja se on niinku joku vanhempi ja sit se se imi toisiin vähän jotain ja sitten sille, sille Antonio sille että, että Tämä on paras mustan ihmisen imitaatio, mitä mä oon niinku kuullut, että, ja sä oot aika rohkea, että sä teet sitä. Ja kaikki, siis sillä on niinku superhyviä. Se on, on nero. On, ja siis mm. se on vaan niinku, mut mä, se on jotenkin, kliini on vai väärä sana, mut se ei ole vaan mulle. Se, se ei ole mulle. Siis, se on, siis tyylilajina kliini, vai mitä, mitä on? Niin, tai siis... Onko si se si, John Mulaney niinku kliini? No ei se no. ehkä silleen niinku sisällöltään ole, mut se on komikkona sellainen. Niinku, siin siinä on joku, se ei ehkä se ei ole a, jotenkin mun mielestä aito, tai siinä on jo, jotain siinä puhuttu. Se ei niinku... Se ei se niinku puhutellut, mutta, mutta sehän on, ihan, on, niinku sehän on ihan järkyttävän iso koomi. On, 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 niin... on, Ja se matsko on niinku hyvää, mutta mut se ei vaan silti niinku jostain mm. syystä mulla, mulla, toimi. Mutta tosi monet tykkäsit. Sen takia mun on niinku vaikea just sanoa, mm. että näitä. Et, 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 et Itse tykkään niinku just tosi, tosi, tosi tota specific-tyypeistä. Ja monet on niistä on vielä semmoisen. Mä, Tykkään niistä varmaan sen takia, että mä oon kuunnellut niitä podcasteja niin paljon, että mä tiedän sen tyypin eri tavalla. Se on myös se, että jos sä oot katsonut jotain koomikkoa paljon, sä heität yhden klipin jollekin. Katsotaan, että Sitten on sit Se on vaan se puhdas vitsi. Siinä ei ole mitään sitä ymmärrystä siitä henkilöstä ja näin. Mä dikkaan tuosta Antin tavasta, kun sulla on tavallaan se suhde niihin. Mm. koomikoihin, mitä se, sit, välillä jaat mulle niitä ja katsot, on hyvä, niin ei se, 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 se vastaus on niinku ei se resonoi sillä tavalla. Ja mä sen tajusin jossain vaiheessa, nykyään jos mä jaan, niin, niin, niin sit se on mun mielestä on ollut sille, että mä oon kattanut sitä 30 kertaa itse ja niinku, kyyneleet silmissä. Niin mutta niinku siis, verifioinut sen, että se on niinku vitsinä. Niin, tai, ja siis mä yritän niinku miettiä, että onhan tämä vitsinäkin, mutta siitä on niinku paljon koomikoita, että et, et, niinku, haustalla vihaa niitä ja mä niin kuin joo, joo, joo. Ja mä ymmärrän, miksi haustalla vihaa sitä. Ja mä ymmärrän, jos mä luen sitä paperilta sitä juttua, mutta se mun suhde siihen on niin kuin täysin eri niin kuin, kuin monella muulla. Teillä on hyvin tota, molemmilla mun mielestä semmoinen elämänasenne, mikä, mistä tulee mieleen, niin kuin, tai ehkä tästä ku hengaa teidän kanssa, niin tulee Seinfeld siis mieleen. Seinfeldhän on hyvin semmoinen täpäkkä ja semmoinen niinku tehokas tyyppi. Oletteko te katsonut sitä Comediansin Carskettinga? Koska se on myös semmoinen, nyt kun tästä puhuu, niin tajuu, että eihän mä itse asiassa hirveästi katsoa noita spessuja. Tai jos mä aloitan niitä. Chris Rockin viimeisimmän katoin. Musta se oli niinku mielenkiintoinen. Mulla on tudu siitä, mun pitää katsoa sitä. Joo, mä katsoin. Siinä on Ihan... tosi hieno se loppu myös. Joo. Mua, siis mua, se oli... mua myös hieman ärsyttää se, että se jätettiin se Will Smith sinne loppuun, koska kaikki Mä en tiedä, miettä, niin. oliko sulla koko ajan mielestä, koska se tulee, koska mutta kyllä, kyllä, niin. kyllä sen kaa pystyy elämään. Jo. Mutta, mutta olin sanomassa sitä, että se, se tavallaan se ohjelma on vähän vastaavalla niin kuin Norm Macdonald-live, että se, se, se on mulla niin komediaa parhaimmillaan. Ja siitä, siitä esimerkiksi on tutustunut clean-komikko numero yksi Brian Regan Joo, on siinä kahdessa on, jaksossa. Se on, se on ihan vittu Sitten on myös ihana nähdä Seinfeldiä, kun Seinfeld hajoaa nauruu, niin sit on vaan kiva katsoa, kun se nauraa muille on. ja... ja no, siin, siin on niinku, että jos haluu hyviä koomikoita katsoa, ja ke, ke, ketkä vois olla hyviä, niin katso se. Sitten sä näet vähän, millaisia tyyppejä ne on, ja jos sä tykkäät siitä tyypistä, tykkäät ihan varmasti sen matskusta. Hmm. Et, se, et, et ehkä tässä komedian keskustelus usein jää pois, varsinkin koomikoiden suhteen, se, että me unohdetaan se persona. Ja jos sä et tykkää jostain persoonasta niin se todennäköisesti ei ole hauska sun mielestä lavallakaan, niin kuin tavallaan, et, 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 jos se on niinku yhtään oma itsensä. Mm. Saatte sitä kiinni, mitä mä hain. Niin kuin... Saadaan toi. <laughs> niin ja sitten Jerry, Jerryltähän kysyttiin jossain haastassa, if you don't like the comedian's act, can you like him as a person? Sitten se oli vaan silleen no. Et se on aika sille raadollinen myös. Niin mutta kuin... no, on, on, on <laughs> se, ja, ja, siis varsinkin tämä riippuu, mitä se tarkoittaa, mutta silleen, että jos se koomikko on silleen, että tämä on nyt parasta, tämä oli, meni tosi hyvin tää keikka. Tämä on paras keikka ikinä. Ja sitten uh. <laughs> ei varmasti. Yeah, yeah. Niinku kyllä mulla tulee sama viipa. Toi on ehkä mun elämäni suurimpia tragedioita. Mä oon käsitelty tää tässä podcastissa monta kertaa, mutta tämä on siis oikeasti tosi traagista, koska mä, niin kuin, mä... rakastan Seinfeldia, siis sitä tv -sä. mä rakastan yli kaiken, sitä mä vittu voisin antaa niin vasemman käteen sen sarjan puolesta, mutta mä inhoon yli kaiken Jerry Seinfeldin stand-upiin. Mutta mut tossa mut tos ei oo sit sit, sitä. Ei, sit, sitä ei ole mä siinä, siinä. Mä tiedän, mä, joo, ja mä tykkään mut mulla, on niitä on, mulla, on sama kans, en mä niinku tykkää Seinfeldin Se, stand-upista. Mä, mä, niin, mä, niin, mä, yritin taas tällä viikolla, mä yritin, että kun mä, mä, mä niinku rakastan, mä, mä, niin, dikkaan tosta tyypistä. Mä tykkään ton tyy tyypin hahmosta. Mä vittu voisin katsoa Seinfeldia, jos mun pitäisi ottaa autiolle saarelle yksi sarja, niin se olisi joku Kirby tai Seinfeldi. Ja mä katsoisin niitä repeatillä, koska mä rakastan ja. sitä. Mutta se, sen stand up on vaan silleen, että ei niinku mitään. Kiinnostavaa, mutta sekin varmaan pitäisi nähdä livenä. Cheselnikkihan sanoi jossain haastattelussa, että se oli nähnyt yhtenä vuonna Cheriltä sen, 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 sen firmasetin. Ja se oli silleen, että tämä on hirveäntä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja sitten se oli nähnyt jonkun tunnin klubi tai teatterikeikä, ollut silleen, että tämä on parasta, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja, niin kun, että se varianssi on myös siinä niin. yks, yksittäisessä koomikossa todella iso. Mutta joo, siis Comedians in Cars, sitä mä suosittelen. Tää, ja siis siinä käydään tosi hyviä koomikoita läpi, ja siellä on myös laidasta laitaa. On paljon semmosia, mistä mä en tykkää, mutta si, si, siinä on niinku varmasti semmoinen niin hyvä kattaus, mistä voisi lähteä niin kuin liikenteeseen. Si siinä on jännä kyllä, että si siitä on löytänyt itselle uusia tyyppejä, vaikka se Bob Einstein, joka oli siis tämä Super Dave, Joo. tämmöinen niin kuin, fyysinen koomikko teki 80-luvulla niitä semmoisia outoja missä se aja, pi soittaa pianoa sen bussin päällä, ja sitten se bussi ajaa semmoisen tunnelin ja sitten se piano tippuu sen ukon päälle, mm. semmoista kamaa, niin mutta sitten siellä on myös niitä semmoisia, jotain Hasan Minyaa, mitä mä niinku en mä tiedä, mitä se on. Joo. Onko se huumoria, mutta... Hei, nyt hyvä. lopetetaan. Nyt Jee. lopetetaan. Hei, tähän loppuun vielä haluaisin sanoa, että, että käykää katsoa alla olevasta linkistä muu uusi video. Se on todella hyvä. Se, se ei ole mitään, mitä sä luulet, että se on. se valmis se Se on. Se on Okei, nyt ulkona. Pitää tsekkaa, joo. No, joo. se on eri, erilainen. Se on erilainen, mutta sä on sanonut paljon kiitosta. Hyvä. Hei, hauskaa kesää. Ja kaksi minuuttia. minuuttia. juhannusta. Joo. Moi. Hei, hei. Moi, moi.